Eli nyt meillä on tässä alkamassa villakoiran alasajo. Ja tämä koira on pesty, joten tämä on jo ennen pesua tällä rouheasti vedelty suurimmat pois. Mutta nyt sitten aletaan tekemään tätä itse trimmiä. Eli aloitetaan se alasajo rungosta. Ja mulla on tässä nyt 5FC-terä, jos se on niin takkunen, että sinne ei tää 5FC-terä uppoa. Mutta tähän koiraan uppoa. Eli sitten aloitetaan just neutraalimmilta alueilta, eli täältä suht keskiselästä. Ja lähdetään pudottaa sitä runkokarvaa pois. Ja mä yleensä teen niin, että mä teen koiran ikään kuin takaosan ensin. Nytkin kun on vähän tämmönen hermostunut villakoira, niin että mä en mene heti tänne sen koneen kanssa, vaan mä annan sen tuossa vähän aikaa ihmetellä, että mitä mä täällä puuhailen. Pidän kättä täällä, että se pysyy paikallaan ja että sillä tulee turvallinen olo. Se tuntee mun kosketuksesta, että mä en ole tässä tekemässä mitään pahaa, vaan mä pidän sitä vaan paikallaan ja ajelen. Ja jalat mä pudotan suunnilleen polven korkeuteen takajaloista ja tästä loput tehdään saksilla. Ja sitten kylkeä tullaan vaakatasossa suht pitkään ja loppu näin pystyssä. Ja kannattaa ottaa koiran kuonosta kiinni ja jos se sietää, niin korvat tuohon. Ja rinnassa on aika paljon eri suuntaisia karvoja, niin voi olla, että rintaa joutuu tekemään, jotta siitä saa siistin, niin vastakarvaankin. Näin. Yes. Ja sitten me ollaan tekemään seuraavaksi mahanalusta ja sen mä teen 10-terällä. Ja riippuen koiran koosta, tää on vielä sitä koko luokkaa, että voin tän nostaa seisomaan takajaloillaan. Vähän isommat koirat, niin sitten se tehdään niin, että koira seisoo 4 tassulla. Mutta tämän kokoisen koiran voi vielä tehdä näin, että nostaa koiran seisomaan ja sitten lähtee ajelemaan sitä mahanalusta. Ja sekin kannattaa aloittaa siitä neutraalimmasta kohdasta, eli suunnilleen tästä rintalastan kohdasta, ei kainaloista, ei täältä kaikista herkimmistä alueilta. Eli se koira saa hetken aikaa tottua, että okei, nyt se tekee mahaa. Ja sitten lähdetään pikkuhiljaa menee kohti näitä herkempiä alueita. Seuraavaksi tehdään kainalo. Eli nyt kun on pieni, tällä isompi koira, niin sen pystyy tehdä niin, että koira seisoo. Tulla kuva muuten täältä. Eli ajellaan eka tästä 10-terällä. Tätä kyynärpäätä siistitään, niin sitten ei tarvitse saksilla siistiä. Ja sitten sen jälkeen kainalo otetaan niin, että nostetaan tassu ylös. Sitten jos se on nyt kuva tuolta. Ja sitten täältä se kainalokuoppa putsataan. Ode. Hieno, ode. Taito. Odota. No. Ja sitten sitä voi katsoa vielä tästä, että tuliko siistiä. Ja samaten tehdä tästä lisäksi siivota. Näin. Sitten seuraavaksi tehdään tassun pohjat ja tassut. Eli nyt jos olisi sellainen koira, miltä ei nuolla näitä tassuja kokonaan, niin tehdään pelkät pohjat. Mutta nyt kun on kyseessä villakoira, niin tehdään kaikki varpaan välit puhtaaksi. Ja tämä antaa ihan nätisti ottaa ne, eli ei tarvitse ottaa sitä mihinkään sitomisliikkeeseen sitä koiraa. Eli sitten aletaan ajamaan ensin pohja. Ja mulla on nyt tässä käytössä pikkukone, mutta tässä voi käyttää joko terää numero 30, terää numero 10 tai 15. Ja tämä sama käsittely tehdään sitten kaikille tassuille. Sitten seuraavaksi otetaan hännän tyvi ja hännän alta. Eli nyt taas, jos on kyseessä joku muu kuin villakoira, niin silloin ei ajella tätä koko aluetta. Mutta kaikilta koirilta kannattaa siistiä täältä pepun luota. Ja jos koira on herkkä, niin sitten sieltä ei oteta koneella, otetaan saksilla. Mutta jos koira kestää koneen käytön täällä, niin sitten mennään koneella. Sitten vaihdettiin terää 5FC ja tehdään vielä ennen kuin lähdetään leikkaamaan tassuja saksilla, niin täältä siistitään sisäreidet.
ja tää peräpeili. Nyt on tehty kaikki muut konetyöt paitsi kuono. Ja mä teen pään ihan viimeisenä yleensä aina joka koiralta. Ja sitten seuraavaksi lähdetään leikkaamaan saksilla tassut ja häntä. Sitten seuraavaksi siirrytään häntään. Eli hännän kanssa sama juttu, tää tehdään saksilla. Ja yleensä aina saksilla, vaikka omistaja haluaisi sen ihan lyhyeksi, niin silti se kannattaa tehdä saksilla. Ja hännän kanssa aina tää hännän pää tietenkin pitää muistaa, missä se kulkee ja sit siitä pituus pois. Eli villakoirilla se aloitetaan sitten, että ajetaan se kuono. Ja sitten kuonoajamisessa niin aina kannattaa lähteä täältä neutraalilta alueelta, eli poskesta. Ja sitten edetä pikkuhiljaa tonne kohti nenää. Ja tällä koiralla mä otan tämän kuonon nyt terä numero 30. Sen voi ottaa myös terä numero 10 tai 15. Näin, odotetaan. Kun pää on tehty, niin sitten ihan lopuksi vielä nypitään korvakarvat ja leikataan koiran synnit. Ja sitten se on siinä.